Onks hyvää? Ei me kauan. Onko se vegaanista? Sitten se on kauheena leikki tällä rautaa. Mopoillamme keulitaan, meemejäkin huudellaan, nefo es paleo taimatkro. Ei oo helppoa Jonnen elämä. Ei oo helppoa. Nyt viimeinkin tähän mun ja Tomin ja Helsingin jäämeri Q&A:han. Tosiaan mä tein yhden version tästä, sen takia te ootte joutunut ottaa kauan tätä, koska Tomi on vittu ollut matkalla Afrikassa, eli jossa huitsin tuutissa, töissä, koulussa, kipeänä, ebolassa, ei tiedä missä kaikkialla on äijä hillunut, mutta tosiaan sen takia mä oon joutunut ottaa tän tekemisen kanssa, mut nyt me ollaan täällä hämärillä mestoilla kuvaamassa tätä. Ja tosiaan mennäänpäs itse asiaan. Ensimmäinen kysymys OG Muiskulta. Paljon teillä oli budjettina koko reissun ja paljon meni rahaa yli budjetin? Mikäs sun budjetti oli? No, mulla oli 1 000 ja en mennä kyllä läheskään sen vertaa rahaa koko reissun aikana. Mulla oli 300 ja mulla meni noin 100 se yli. Ja kysymys 2 on Japimies. Kysyy, että kuinka paljon meni bensaa matkalla? Ja noin 55 litraa per mopo. About. Joo, mutta 3. kysymyksen meille esittää Teemu Virta ja hän kysyi, että jännittikö meitä yhtään, että leipoiko mopo keskelle ei mitään. No, mua vähän jännitti just tuossa ennen pihtipudasta, just siinä ennen kuin mopo heitti yljyt pihalle koneesta. Mulla varmaan se pihtiputaalla, niin silloin toisena aamuna just se, kun huomattiin Daxisesta kansivikaa. Mutta joo. Kysymys 4. Sakari M. Kuinka paljon kilsoi tuli matkan aikana? No, 1800. Aika lailla. Kysymys 5. Besku. Mikä oli teidän pisin ilman pysähdyksiä ajettu matka? No, Levi Rovaniemi matka, eikä semmoinen noin 140-150 kilsaa. Jos siis ei lasketa noita bensataukoja ollenkaan. Mut sitten jos lasketaan bensataut, niin se on 70 kilsaa. Et silloin piti niinku pysähtyä. Jos ei tankkausta lasketa, niin sit se Levi Rovaniemi, mut jos otetaan siitä, että tankkauskin lasketaan, niin sit se on joku 70 kilometriä, koska Daxissa ei sen pidemmälle riitä tankki. Kysymys 6. NR-pelaaja. Laskitteko ennen lähtöä koko reitin valmiiksi, eli missä nukutte ja syötte, tankkaatte, yms? Osaatko vastata tähän? No... En mä ollut siellä, se oli joku toinen. Se oli vain joku toinen. No, yöpaikat niin me saatiin kadottua 2 viikkoa ennen lähtöä valmiiksi. Ja tällä syötiin aina, kun tuli paikka vastaan. Ja kun oli nälkä ja tankattiin sitten aina tarpeen mukaan. Tankattiin kun tarvittiin. Kysymys 7. Joku jostain kysyy. Mikä oli paskinta koko reissussa? Varmaan napapiirihyttyset ja Tomin kuulokkeet. Sitten oliks mitään muuta? No, mua on jostain 40 kilsaa etelä ja 40 kilsaa pohjoisin oleva työmaa. Kun se on niin saatana semmoista nyrkin kokoista soraa. Niin hitto, siellä tippuu mopo saatana haja pultit vaijertaa matkalla. Kiviä kotiin, äibu kerä! Niin. Kysymys 8. Jamppa. Saako tämän ikäiset ajaa jo ilman kevarin kilpiä moottoritiellä? Mä veikkaan, että meillä on tähän ihan yhteinen vastaus. Mopolla ei saa ajaa moottoritiellä. Eli kysymys 9 ja se esittää meille 69 äijä. Onko vakiot? Jos ei ole, niin ettekö pelänneet, että kortti tai kilvet lähtee jossain vaiheessa? No, ensinnäkin mopot on muokatut.
Ja eihän me voi lähteä kortti, kun meillä molemmilla on moottoripyöräkortit, isomman ja isomman ajoneuvoluokan kortit. Mulla on myös kirjastokortti. Tehkää jossain vaiheessa uusi tämmönen sarja, Kiekko Boy kysyy eli käskee eli pakottaa meitä. Mihin me ajetaan seuraavaksi? Ajetaan seuraavaksi vaikka Keski-Eurooppa. Me voitais, mut ei kyllä mopoilla, mut siis jos sit nyt vaikka... Hei, kevari mankilla. Susukeella. No niin, DR ja DRZ. Niin. Oottakaa vaan. Onks tää se tubettaja, joka ajaa päissään, niin kuin videokin lopussa oli selvästi mielessään? Kuulin vähän pikkutytöltä huhuja. No ootko sä se juoppa, se kännikuski? Siis mä oon se. Mä oon just se. Sä et siis kännissä mopolla vaan? Ei kun siis mä istun auton kyvissä. Mut siis joo. Mä oon se, just se. Ei vittu, mä lähden tuon vittuun. Hei, sä oot mun kuski. Tää räjähtää koko laitos.